Tänään neuvotteluihin valmistauduttiin kunnon työseminaarissa. Paikalla oli kemian ja teknologiateollisuuden luottamusmiehiä. Eurooppalaisella kattojärjestöllämme Industry Allilla on meneillään kampanja Together at Work. Kampanjan tarkoituksena on kertoa sopimustoiminnan positiivisista vaikutuksista työpaikkojen kehittämisessä. Seminaarissa todettiin, ettei suomalainen yleissitova työehtosopimusjärjestelmä jäykistä työmarkkinoita, vaan on aivan tavanomainen järjestelmä Euroopassa. Lisäksi keskustelimme tänään muun muassa eurooppalaisen työlainsäädännön heijastusvaikutuksista Suomeen sekä Suomen neuvottelutilanteesta. Jatkamme liittojen yhteistä koordinaatiota koko neuvottelujen ajan.